Mieli matkaa muille maille, kantaa kauas kaukomaille. Kaukomailta kuuluu sointi, kannel vanhan Väinämöisen. Siin kantaja haalareiden, jämärän taivalta myöten. Yli kuun alitse päivän, otavaisten olkapäitse. Päätyi teekkari kylälle, Otaniemen onnentielle. Kohtasipa vanhan mouhon, teekkarin iän ikuisen. Rupea Sammon ryöstöhön, kanssamme kaappausmatkalle. Häh? Mikä Sampo? Niinpä joutui janoisten joukko, kiiruhtivat kaverukset. Meni Sammon saantahan, kirjokannen katsontahan. Sitä jauhaa uusi Sampo, kilkuttelee kirjokanssi. Teekkarin 3 kalleinta, laidassansa rahamylly. Toisessa koskenkorvaa, opintopisteet 3. Jo joutui joukko janoinen, kiiruhtivat kaverukset. Saivat Sammon purtehensa, kirjokannen kaarillensa. Työntivät venon vesille 100 lauan lainehille. Kysyi haalar kansalainen. Minnekä Sampo saatetaan? Tuonne Sampo saatetahan, nenähän otaisen niemen. Mutta otti pohjan eukko ohjat omihin kynsihin. Väinämöinen, katso! Levitäikse lentämähän, kokkona kohotteleikse. Jo tulevi pinkkikokko, lintukumma liitelevi. Vaka vanha Väinämöinen, melalla kalhaisi kavetta, iski kynsiä kokolta. Siinä sai muruiksi Sampo, kirjokansi kappaleiksi. Niin meni muruja noita, Sammon suuria paloja, alle vienojen vesien, päälle mustien murien. Ne jäivät veen varaksi, aaltolaisten aartehiksi. Tuuli maalle työnnytteli, aalto rannalle ajeli. Tuottaa tuohta löytäjilleen, noppia näkijöillensä. Kossua kaiken kansalle. Saavus siis gravikseen.